Oikein hyvää päivää kaikille ja tervetuloa takaisin tänne Karjatila-haasteen pariin. Viime jaksossa me tosiaan hankittiin vajaa kämppää, sitten ostettiin niittokonetta ja puukärryäkin löytys. Ja tässä jaksossa meillä olisi tarkoitus saada ensimmäiset eläimet. Mutta siihen me tarvitaan aika paljon rahaa, joten mitä me turhaa tässä aikaa kulutetaan, että lähdetään vaan hommia. Otetaan tosta koura kiinni traktoriin ja noin. Sitten tarvii ottaa toi kärry perään. Vähän suoristetaan rattiin, niin menee helpommin. Oho, sehän tökähti. Noin. Nyt ei muuta kuin ajellaan tonne mettäreunaan ja aletaan kaataa puuta niin maan pirusti. Eli tarkoitus olisi saada kasaan vähintään semmonen 40 tonnia. Koska tarvitaan kuitenkin kuljetuskärryä niille elukoille ja mites toi on tossa toi? Joo, eiköhän toi tohon voi jäädä. Veikkaan, että sillä me pärjätään ihan hyvin. Noin. Otetaan traktori tähän viereen. Kone kiinni, niin saadaan myös nauttia vielä tosta löpöstäkin, kun sitä on. Sitten tästä me aletaan vaan pistämään puuta pienemmäksi. Menikö suoraan koneiden päälle sitten? En tiedä, katsotaan kohta. Tästä tulee tosiaan tehtyä nyt timelapseja jonnin verran. Eikös me vähän mietitty, että sellaista 6 metristä olisi hyvä. 5-6 metristä olisi aika hyvä laittaa tohon, niin otetaan tuolta toi nähdään vähän pituutta. Joo, 5 metriä on ihan hyvä. Tosiaan superstrengthia ei käytetä. Sen takia meillä on toi puukourakin tossa traktorissa, että saadaan sit sillä nostellaan. Katsotaan miten nämä 5-metriset istuu sinne tossa kohta. Niin ton nyt voi nostaa pois. Laitetaan se vaikka tuohon perälle, niin sitten yritetään löytää noi puut tuolta. Meidän tarvitsisi varmaan hankkia ehkä toi jonkunlainen vinssi, että saatais vedettyä noita puita tuolta pois. Katsotaan saataisiko me näitä puita tosta kyytiin. Sehän selviää kohta sitten. Noin sen pitäis. Oho! Tuli 2 kerralla. No en mä pahakseni sitä pistä ollenkaan, että 2 puuta kerralla. Tosiasia tuli kommentteihin kysymys, että mikä kartta tää on. Tää on New Endeavour 4X. En just nyt muista miten se lausutaan, mutta semmen niminen kartta kuitenkin. Hyvin ainakin jakso 2 näitä 5 metri puita nostaa, että ei ollut kyllä ihan... Mitäs me oikein ollaan tässä?
No vähän yli. Kai sen olisi voinut kaattoakin, kun vähän tossa noita piikkejä näkyy, niin vähän vielä perutellaan. Noin. Nyt meillä on siinä kyydispuu. Tehdään tää yksi. Toivon mukaan. Ilman timelapseja. 5-metriset istuu kyllä ihan hyvin, mutta kyllä siellä 6-metrisiäkin saa. Täytyy katsoa, jos me tehtäisiin vaikka 6-metrisiä seuraavasta puista. Sitten kun ollaan tää yksi saatu, niin yksi kärryllinen saatu tehtyä, niin hypätään timelapseen. Tämähän nyt ei ole ihan yhtä nopeeta kuin kolmannesta persoonasta. Tämähän sattuu sopivasti, puukin pyörii tossa vähän. No ei sitten enempää pyörinyt. Kun kolmannesta persoonasta me nähtäis paremmin, mutta haluan vähän realistisemmin pelailla. Niin. Sitten jos alkaa menee hermot, niin saattaa vahingossa tullakin vaikka kolmannesta persoonasta. Joko se nyt olisi oikein? No ainakin se tuntui tarttuva. Noin. Oi perjantai sentä. Ei se ollut ihan kunnolla kiinni. Tosiaan mulla tää farmstick käytössäni. Joko nyt pysyisi. Toivon mukaan. Ei mitään hirveätä vauhtia uskalla tässä kuitenkaan vetää. Noin. Sitten vaan. Missähän se oli ne meidän loput puut? Ei tästä nyt taida tulla yhtään mitään tuolla. Tuo kelopuu me tosta hävitä, sillä me ei tehdä mitään. Noin. Otetaan toi Super Strength takas pois käytöstä. Se on tossa nyt. Jaha, peli tallentaa. Ihmettelin, että nytkö tää tilttasi. Tää voikin olla mielenkiintoinen. Täytyykin katsoa, että jos me saatais säästettyä siihen vinssiin, meidän olisi se vähän helpompi sitten tuon metsän ulkopuolelta näitä puita roudailla. No. Oisko se kiinni? Eihän se oo. Hai hitsi. Vähän eteenpäin, joo. Sitten meillä on tosiaan käytössä tuo Realistic Weather modi tässä kartassa. Että
saadaan vielä vähän vaikeammaksi tätä. Ja sitten meillä on tosiaan Realistic Livestock-modi nyt laitettuna tänne. Ja se tuo vähän oikeasti realistisuutta tuohon eläinten hoitoon, sanotaanko näin. Joo, kyllä tuohon 6-metrisetkin menee sit seuraavat. Kaiken näköisiä modeja. Mä laitoin itse asiassa tossa yli 100 modia lisää tohon. No mikä nyt on ongelma taas? Piikit ei auki. Huomattavasti helpompaa, kun avaa piikit, niin ottaa puuta kyytiin. Noin. Joo, yli 100 modia laitoin lisää tänne. Pääsääntöisesti ne oli kaikkea eläinaitauksia ja niin edelleen, mut oli siellä vähän työkoneitakin ja niin edelleen. Ja sitten tietysti Realistic Weatheria. Ja se livestockki. Ihan huvikseen voitais käydä kattoo paljon me saadaan tästä puusta rahaa. Laitetaan piikit kiinni. Ja ajellaan tonne. Ajellaan tonne sahalle. Saataisko me nostettua käsin tää yksi palanen tästä? Pitäis meidän kyllä onnistua. Ei, se on 203 kiloa. Noin, nyt se onnistuu. Sitten täällä oli jossain joku se yksi palane. Tossa. Ja sitten tässä kärryn perässä oli se yksi. Vai pitäisikö meidän vetästä tuo toinen puu vielä kyytiin? Saadaan vähän enemmän sit rahaa. Joo, kiskotaan sieltä toinen puu vielä. Noin. Ja otetaan tää täältä. Mä en noita kelopuita haluais ottaa. Tuolla olisi tehtävä, josta mä saisin 8000 € rahaa. Jos mä kaataisin 50 kelopuuta. Se on jo aika helpolla saatu raha. Oho. No. Älä hypi sen päälle. Just niin. Ihme homma, kun pitää hyppiä päälle. Mut joo, taas tosta toi auki, niin otetaan se 6 metriä siihen nyt. Kyllä sen pitäisi pysyä siinä. Noin. Kiva, kun 15 minuuttia tehty jaksoa ja mitä ei ole tapahtunut. Yes. Sitten vielä noin kyytiin. Siitä se lähtee. Mut saa tosiaan ehdottaa tähän sarjaan. Sieltä tulikin jo hyvä ehdotus Unimog. Unimogki hankki siinä traktori ja kuorma-auto samassa, niin se oli ihan hyvä ehdotus
Pistetään korvan taakse tosiaan. Ja josko otettaisiin se jossain vaiheessa käyttöön tänne. Kyllähän tää nyt vielä näyttää pieneltä tää meikäläiset tilukset, mutta eipä täällä meikäläisellä pian paljon mitään ookaan. Mut tästä se lähtee kuitenkin. Pitääkö vähän tönästä? Vähän pitää nostaa tosta, että menee perille. Noin. Jes. Sit mä otin muuten trailer axle blokki. Eli noi dollitkin pystyy vähän helpommin sitten peruuttelemaan sinne. Yhtään en kyllä tiedä, että miten se vielä toimii tai toimiko ollenkaan, mutta tosiaan justiinsa ennen kun ollaan nauhoittaa, niin latailin niitä modeja, niin se on aina hyvä. Just kun aloittaa, niin laittaa uusia modeja, niin varmasti toimii kaikki aina silloin. Noin. Sitten seuraava potilas. Mä aluksi mietin, että mä olisin näitä puita kaatanut ja roudannut tonne valmiiksi. Sitten mä ajattelin, että ei ainakaan vielä, että hoidetaan nyt alkuun vähän vielä. Hoidetaan alkuun vielä ihan kameran nähtävissä, niin epäisin ainakaan kukaan sanoo, että puijaan, koska sellaistakin varmasti jengi ajattelee. Pysyisköhän toi kyydissä tonne asti? No jos se ei pysy, niin sit noukitaan kyytiin takaisin. Noin. Hyviä nää tämmönen uppoo. No voi hitsi, kun ei osaa taas ajaa suoraakaan. Mut yllättävän vähän toi mikrofoni poimii meikäläisen ratin ääntä, kun se ratti pyörii tossa. Niin. Ei. Ei meikäläinen osaa tätä hommaa nyt kyllä. Kattelin, että pitäis hankkia joku teline tälle Farmstickille, kun on vähän hankala tuossa pöydällä käyttää, kun on eri tasossa, niin se, kun sais tohon vähän samalle tasolle penkin kanssa, niin se olisi paljon mukavampi ja miellyttävämpi käyttää. Noin. Sinne vaan. Tipu. No. Ehkä se pysyy siinä matkana ja... Oliks täällä vielä? Oliko vielä puuta? Vitsi kun ei näe. En mä usko. Sitten no teleportti modi tuli kans, että ei voida teleporttailla menemään.
liinat kiinni ja nähdään me tuolla sahalla sitten. Aletaan saapua sahalle. Sää nyt näyttää olevan vähän mielenkiintoinen. Aurinko paistaa ja rakeita vissiin tulee, mutta ei kuulu mitään ääniä tai mitään. Ja mielenkiintoista. Noin, nyt pitäisi olla traileri lukittu. Joo. Noin. Sitten kokeillaan taas muistella, miten tää toimii. Katsotaan miten me saan sen sinne, vai saadaanko ollenkaan. Kyllähän se sinne meni. Noin. 9000 saatiin siitä. Ja mitäs me tarvittiin? No me tarvitaan kyllä itse asiassa niille ruokaa myös. Eli me tarvitaan paalain. Onneksi mulla on modi siihen. 12 tonnia. 12 tonnia pyöräpaali. Mut nää tekee 240 senttisiä ja tää tekee 125. Paljon se muuten eläinten kuljetusvaunu? 1800. Pitäisköhän me jättää tää jo? Tänne menee 5 kappaletta lehmiä, tonne menee vaan 2. Tonne menee 5. Otetaan tää. On kyllä hieno väline. Oliks meillä tässä muuten mahdollisuutta ottaa toinen kerro perään? On. Hyvä. Mut nähdään hei farmilla mäkä hakee ton. Sitten meidän pitäisi muuten tehdä vielä niitä ruokaakin niille elukoille. Me tarvitaan kyllä paljon rahaa. Mut nähdään farmilla kuitenkin. Ei otettukaan sitten sitä kärryä mukaan, kun mä jätin sen siihen eläindealeriin. Me ei saatu niitä molempia kärryjä kyytiin. Joudutaan nyt menemään vielä näin. Vinssin mä meinasin ostaa, mut en mä kehdannut. Noin. Kärry kiinni ja... Pitäisikö meidän ladata toi sää uusiksi, kun se nyt näyttää niin ihmeelliseltä. Aurinkoista pitäisi olla, mutta rakeita sataa. Tosta just toi Easy Dev Controls on hyvä, että pystyy reloadaa ton sään sitten. Mut kuulkaa, se olisi semmonen homma, että me aloitetaan nyt tekemään vähän timelapseja. Ja saadaan vähän kaataa puuta ja niin edelleen. Tästä nyt lähtee hyvin nää tämmöiset pikkupuskat voi kans ottaa pois. Mutta aloitetaan me timelapse ja me nähdään sitten, kun on jossain vaiheessa aika hyvin rahaa.
Jahas, ja täällä taas. Täytyy sanoa, että on toi kyllä aika raskasta toi puiden nostelu tossa, että täytyy kyllä tosiaan tehdä sitä sitten kameran ulkopuolella myöskin. Kokeillaan, saataisiko me dollia käännettyä. Jos yritettäisiin se oikeaan suuntaan kääntää ensin, niin eihän se käänny. Katsotaan mitä tapahtuu, kun lukitaan kärry akseli. Nonni. Ei ihan toimi niin kuin haluaisin tää kärry kyllä, mutta tää akselin blokkeri, mutta kyllä se siitä. Noin. Oho. Elikkä. Sit saatiin 12 000, niin saadaan paalain. Eli käydään hakemassa meille paalain. Ei löytyisi paalainta täältä alennuksesta meille. No löytyisi, mutta ei meillä ole rahaa siihen. Tässä olisi unimokki. Tästä se varmaan puhuu se siitä modista, että olihan mulla se näköjään. Mut joo, ei oo paalainta alennuksessa. Tehdään kanttipaaleja, otetaan tosta vaikka krone. Standardi, joo. Tavallinen paalauslanka. 12 tonnia, noin. Sitten meidän tarvitsee kyllä karhottaa se myös. Tossa on .
Ei ole mikään hirveän leveä työskentely. 9 tonnia meillä ei ole rahaa. Oisa tuo 4,7 metriä aika hyvä. Mut me otetaan tämmönen. Toivon mukaan saadaan se tuohon eteen kiinni. Mä en taju tätä säätä. Että minkä takia se nyt taas alkaa 100 rakeita. No. Ei voi mitään. Joudutaan jättää hetkeksi toi puukärry tonne. Tonne. Kaupalle, että saadaan se paalain perään. Tosiaan olisi kiva saada sitä ruohoa nyt noille elukoille, niin saataisiin alettua aloitettua se karjatila itsessään. Tosiaan pari tuommoista kärryllistä pitää viedä. Mä varmaan kameran ulkopuolella teen ne ja nostelen kyytiin ja katsotaan sitten mitä tulemaan pitää. Mut nyt haetaan tosiaan paalaa ja karhotin, niin saadaan sitten niittää, karhottaa ja paalata. Täytyykin itse asiassa katsoa, josko me saatais se niittokone tuohon eteen kiinni ja karhotin taakke kiinni. En yhtään osaa sanoa, että miten se onnistuu. Vai onnistuuko ollenkaan? Koska jos me halutaan tässä jaksossa saada toi ensimmäinen navetta meille, niin alkaa tulla meinaa aika kiirus. Toi jää tonne. Itse asiassa katsotaas. Kyllä meidän pitäisi saada se tohon kiinni. Katsotaan. No ei se tosta ainakaan onnistu vielä. Aina kun menee noin polkimet sekaisin. Ärsyttävää. Noin. Saatiin kiinni siihen. Varotaan vaan, ettei sota tohon meidän kärryyn. Sitten rauhallisesti vaan peruutellaan tohon ja paalain kiinni ja matka jatkuu kohti omaa farmia. Siellä se meidän torppa häämöttää jo. Mistähän kohtaa se alkaa se meidän oma peltomme? Tai pelto, kun tilukset. Elikäs tiputetaan toi. Mikähän meillä oli tossa? Olisiko toi oikein? Yes. Hyvä. Noin, sitten viedään vielä nää tänne. Vähän poispäin täältä. Noin. Oho. Hyvä. Saataisiko me noi tohon viereen? Tai toi. Ei meillä ole kuin yksi paalain. Sehän sit puuttuisikin, että meillä olisi 2 paalainta. No, käännähän nyt.
Ehkä me edes lähetä yrittämään että saatais toi samaan aikaan karhotettua, vaan vedetään ihan rohkeasti vaan tämän kanssa. Pitäisikö meidän aloittaa se ihan tästä jo? Noin. Vähän siirretään tosta farmstickia pois. Niin yritetään pitää silleen kivan oloinen. Ei tehdä liian isoa peltoa heti kuitenkaan. Mä haluan vähän sen navetan niinku... No onpa kyllä taas vesillä järkevät reitit. Onneksi meillä on tätä ruohoa täällä, niin olisiko tässä sitten ihan hyvä. Noin ja nostetaan ja... No voi vitsi. Eihän siinä aloitellaan menemään vaan. Tästä voikin tulla mielenkiintoinen timelapse. Joo. Vähän voisi tulla toi tehot vastaan noissa. Tai siis tehot vastaan noissa, että ei ole tarpeeksi tehoa. Mut 4 paalia vissiin. 5 paalia. Tossa on 1, 2, 3, 4 ja 5. Miksei se nyt... En mä keskeneräistä paalia halua purkaa. Mä haluan sen yhden paalin sieltä pois. Tule pois. Noin. Ei me keskeneräisiä paaleja aleta purkamaan, mutta katsotaan nyt paljon me tarvitaan oikein rahaa, että me saadaan navetta meille.
25 tonnia. Kun mä haluan semmoset, jossa voi tuottaa sitä maitoa. Tässä olisi tietysti... Rahat ei riitä. 15 tonnia, 15 tonnia. Tästä ei saa maitoa. Ei ole triggeriä sille. Meillä olisi tämmönen. Tänne saisi 10 lehmää. Tässä olisi samalla vähän varastoa. Mut samaan hintaan. No, vähän kalliimpi. Niin tässä olisi niinku... Sais maitoa ja... Joo, tässä olisi kyllä aika kiva toi hallikin. Tää on ihan basicki. Nyt menee jo vähän turhan kalliiksi. 27 tonnia tarvittais rahaa. Mut kyllähän me voitais alkuun ottaa tämmönenkin. Vaatii manuaalisen kastelun. Onks tässä? Tässä on maitotriggeri. Hei joo. Laidunta voidaan muokata. Jos me laitettais se tähän. Eli 7. Mut sit me tarvitaan vesikärry. Tähän meille ei taas rahat riitä. Kyllä me löydetään joku vesikärrymodi. Kyllä, kummat puolet se aloittaa. No. Täällä on tämmöset. Tässä ei saa muuten laitettua. Laitetaan tosta tien vierettä menemään ja kyllä niittykohteeseen lehmihaka. Noin. Nyt sinne mahtuu 25. Sitten vähän tasoitetaan maastoa siitä. Noin. Ja muotoillaan vähän. Eikö me laitettu mutaa tänne? Vähän isonnetaan. Joo. Tonnehan me saadaan ihan näpsäkästi. Sitten sama voitaisiin oikeastaan tehdä tähän, että merkataan vähän tätä pellon reunaa. Että saadaan sitten kun aurataan se, niin tiedetään mihin laitetaan pelto. Myöhemmin voidaan sitten poistaa tää, kunhan on saatu se pelto aurattua ja kylvettyä. Yllättävän hyvän sadon sain kuitenkin tollaselta alueelta 240 senttistä paalia. Noin, pitäisikö meidän laittaa vähän... Ei, ai mulla on liian monta puuta tää. No ei se mitään. Nää maksaa varmaan. Noin. Elikkä mitäs me sitten tarvitaan? Tynnyri. 1700, sinne menee 2000 litraa vettä.
Laitetaan se vähän eri väriseksi. Ton ainakin näkee. Laitetaan vaikka sit tolleen. Ei, siitä tulee lisämaksua. Toi on ihan hyvä. Noin, sit meille jää 1200. Sitten me tarvitaan laittaa meille jonkunlainen kaivo tänne pihalle. Ei rakennettava säiliö. Tää olisi aika hyvä. Jos sen sais laitettu tohon noin. Tuleekohan liian ahdasta? En tiedä, katsotaan. Oishan meillä ollut täällä garden house for water sprayers. Ei. Täällä on joo. Me tarvitaan elukoihin rahaa. Ai niin, mun piti maalata toi. Sitähän mä olin tekemässä. Jossain vaiheessa sitten myöhemmin laitellaan vähän parempaa. Vähän parempaa maalausta tänne. Tässä on, toi pitää kyllä vähän pehmentää. Ja sitten tallentaa peli. Hyvä. Eli me tarvittais nyt vielä 1-2 puuta. Koska me tarvitaan eläimiä rahaa. Ja sitten me tarvitaan myös paalipiikit. No, sehän on sitten semmonen homma, että pitää käydä ottamassa. Meillä on perhana ne kärryt. Kärryt siellä kaupalla. No. Mitähän me nyt tehtäis sen kanssa? Ei me saada kyllä noin piikeilläkään tai kauhalla vietyä. No, mä käyn hakee kärryt, kaadan parit puut sinne kyytiin ja nähdään sit siellä sahalla. No niin, nyt ollaan sitten matkalla tonne sahalle. Mulla on tossa puuta kyydissä. Mä oon yhden kuorman ja vienytkin, saatiin hyvin rahaa siitä. Mä teen nyt 7-metrisiä tukkeja. Että saadaan sitten vähän enemmän rahaa. Ja voin sanoa, että ei ollut meillä ihan mikään helpoi nostella noita tukkeja tonne, kun ei ollut painoa. Ne ensimmäiset pari sieltä juurestani. Ne oli vähän painavempia tukkeja, mutta ei se mitään. Saatiin kyytiin kuitenkin. Mutta joo. Katsotaan minkä verran saadaan noista rahaa. Jos saadaan hyvin, niin voitais päivittää oikeastaan se navetta sellaiseen rakennukseen, jossa olisi jonkunlainen pieni halli. Mutta sen näkee vasta sitten, kun saadaan toi summa tietoon. Oishan se tosiaan kiva, että saatais jonkunlainen halli noille kalustoille. Se meidän pikkuvaja on aika pieni. Sanotaan näin.
Mä en yhtään tiedä miten teille näyttäytyy toi kuva, mutta mä hankin uuden näytön, että saattaa olla, että vähän näyttää erilaiset se kuva, kun mä pelaan. Tää näyttö on 4K-näyttö, niin näytöresoluutio on tosiaan 4K, mutta peliresoluutio on 2560 1440p. Noin. Katsotaan paljon saadaan. 19 000. Hyvä. Noin, sitten otetaan vielä kärry mukaan. Ja meillä ei ole tällä hetkellä noita puukouraa tossa, kun tarvitaan paalipiikit, että saadaan siirreltyä niitä paaleja. Niin sen takia meillä ei oo nytten puukouraa mukana. Mut ajellaan tosiaan kaupalle. Me tarvitaan sieltä ainakin. Tai jätetään toi meidän kärry sinne hetkeksi. Ja sitten ostetaan ne paalipiikit. Ja eläimiä. Mehän saadaan kuljetettua vaan 5 eläintä kerralla, että siinä ei nyt hirveästi mahu siihen kyytiin, mutta mä haluan tehdä tää sillä realistisesti, että käydään aina eläinkauppialta hakemassa eläimet. Ei ole enää pitkä matka, niin ollaan sitten tuo kaupalla. Painepesuri tarvitaan näköjään hankkia, kun alkaa vähän likaantua tää meidän jontikka. Sitten tosiaan mulla on toi vähän enemmän näitä koneita täällä alennusmyynneissä. Siinä on toi Unimokki, mistä oli aikaisemminkin puhetta, niin mut mä nyt en ihan vielä kuitenkaan siihen lähde. Varmasti hyvä laite, mutta ai niin, sit täällä on toi meidän vesikärry, mut jos me päivitetään sen navetta, niin ehkä yritetään vähän säätää No, se on ihan hyvä tossa. Tossa tää on nyt ne paalipiikit. Mikähän olisi semmonen hyvä? Quick Bale Tools. Mikähän olisi semmoset hyvät piikit, mitä me voitais tykätä käyttää? Paljon vaihtoehtoja, mutta eiköhän me mennä täällä ihan normilla. Otetaan 3 piikillä. Joo, ostetaan ne. Vitsi, kun en tiedä yhtään, että miten noita on muokkais, että noi tulis toisinpäin tähän. Aha. Siitä vaan. Ei mitään. Antaa tuo vesikärry vielä olla täällä, kun saattaa olla, että se poistuu meiltä, ettei me käytetä sitä. Täällä on sitten Animal Dealer. Noin ja noin. Elikkä nythän tää näyttää tältä. Eli tää näkyy ikä,
mistä se on tullut, hedelmällisyys, laatu, sitten aineenvaihdunta, maidontuotto, terveys ja kokonaisarvoisesti hyvä. Todella hyvä siis. Sitten tämä vaihtelee keskivertoa. No tästä voitaisiin ottaa ainakin yksi sitten. Itse asiassa katsotaan vesipuhvelit. Onko siellä hyvin? Vesipuhvelisonneja olisi hyviä, mutta maidon tuotto korkea, kun mä haluaisin, että ne olisi mahdollisimman korkeat. Eli justiinsa tällaisia. Valitaan toi. Valitsiko se sen? Noin. Kolmetoista kuukautta saa aika saman tien tuottaa kyllä maitoa. Otetaan sitten toi. Sitten me tarvitaan sonni. Ei oo hirveän hyvä. Nääkin on hirveän vanhoja. Angusta. Ei oo hirveän hyviä. Otetaan tosta yksi Angus sonni. Limusiini. Montas meillä on jo valittuna? 1, 2, 3, 4. Yksi vielä saadaan. Herefordi. No se meillä oli jo. Ei ole kyllä hirveän hyvin noit. Onpa huono valikoima täällä nyt. Pitäisikö me ottaa yksi vesipuhveli? Otetaan yksi vesipuhveli. Osta valitut. Kyllä. 4500. Meni niihin. Noin, käydään katsoa, että näkyykö meidän elukoit täällä. Täällähän ne. Niin lähdetään takaisin farmille ja katsotaan, että päivittyykö meidän toi navetta ja jos päivittyy, niin minkälaiseen. Mut nähdään farmilla taas. Tai ei sitä vielä hirveästi farmiksi voisi kutsua, mutta meidän tilalla kuitenkin. Alamme saapumaan perille. Ois voinut periaatteessa tankata tossa huoltoasemaa, mutta no, eipä nyt tullut tankattua. Siellä näkyy meidän välineitä ja vesitornia, vajaa ja meidän pikku mökkiä. Toi on kyllä aika pitkä matka ajella tuolta kaupalta tänne. Mikäs Giants FM? No niin. Joo. Katsotaas nyt sitten, minkälaisia vaihtoehtoja meillä oliko. Jos mietitään, että meillä on 34 000 litraa euroa. $27 tonnia olisi tämä. Siinä olisi Barn with Cowshed.
Siinä ei ole aitausta, mutta ei se haittaa meitä. Sitten olisi tämmönen. Tässä ei hirveästi ole mitään tilaa. No, nää olisi aina vaihtoehtoja, mutta näiden triggeristä mä en tykännyt. Me saadaan tosta 5 tonnia, kun me myydään se. Tässäkään ei ollut mitään aitausta. Tää olisi kans yksi hyvä vaihtoehto. Joutuis vaan muokkaa maata, niin mä oon pirusti. Et jos se laittais tohon noin 37 000. Siinä mahtuu 45. Me tarvitaan kyllä rahaa lisää, että kyllä mä veikkaan, että tää voisi olla ihan varteutettava vaihtoehto. Oliko tää läpiajettava? On. Jos se laittaa tohon noin. Kuis paljon siitä joutuis maata muokkaamaan? Toihan mikä tuossa menee, toi muta-alue, niin se ei periaatteessa ole tietä, vaan se on meille asetettu rajakset sitten, kun aletaan kyntää, niin tiedetään mihin asti me sitten kynnetään, ettei hirveästi tule mitään epäselvyyksiä, että mihin meidän pelto tulee. Noin. Elikkäs miltä tää näyttää? Tosta saadaan lietettä. Tosta saadaan maitoa, tonne menee eläimet. Mihin menee ruoka? Se mua nyt kiinnostaa vähän niinku eniten. Olisiko se täällä? Ei, täälläkin on, kato. Mihin tulee ruoka? Se on varmaankin täällä sitten. Fiksuintahan se olisi olla täällä. Anteeksi, mutta jos sä sanot, että se ruoka tulee tänne, niin mutta se on tossa se triggeri. Okei, tänne ei ihan niin vaan tulekaan sitten tavarat. Jaha. No ainakin meillä on nyt tilaa täällä. Meillä on tässä pikkuhalli ja tässä ja varmaan tonne no eipä tänne paljon mitään saa. Mut okei. Tähän vesitornin voi nyt toistaiseksi myydä. Vähän maalausta lisää. Noin, laitetaan tohon sitten vaikka vähän soraa.
Jossain kohtaa laitetaan sitten kokonaan tää sora. Tämä meidän alueemme. Tuolta itse asiassa voidaan vetästä suoraan toi mutapolku. Tuohon periaatteessa voisi tehdä tommosen pikkusen tienkin. Noin, ja sitten laitetaan takaisin sinne vähän niittyä. Niin ei näytä ihan niin törkysältä. Tuohon pitää muuten laittaa jotain. Että päästään kulkemaan tonne. No niin, sitten alkaa taistelu dollikärryjen kanssa. Meidän pitää suoristaa ihan kunnolla tää. Laitoin tuon Axel-blokkerin päälle nyt, niin ei mene loppupäivää tässäkään. Nonni. Valitse kaikki ja siirrä valitut. Siirrä farmille. Tää meidän kärry ei hirveästi mihinkään mahdu nyt toistaiseksi. Vai mahtuisiko se tonne sisälle? Mahdutaanko me sinne sisälle on kans kysymys. Me mahdutaan. Ja kärry mahtuu, mutta eipä siitä paljon hyötyä, kun emme saada sitä mihinkään käännettyä, mutta... Ja toi on aivan liian korkea toi kärry tonne. No. Siihen tarvitsee keksiä johonkin jotain. Mut nyt ettei elukat jäisi ilman ruokaa, niin paalipiikeillä ruohoa niille nyt. 6500 litraa per paali, niin no eihän toi nyt hirveän iso määrä oo, mutta sit kunhan saadaan, oho, mitäs sä hypit? Kunhan saadaan rahaa, että saadaan puimuria. Aha. Te ootte siinä. Mitä jos tää jättää tähän, niin ottaaks ne sen? No ei ne tosta ulkopuolelle, et sitä ainakaan ota. No. Okei, eli ne otti sen siitä nyt. Hyvä. Aika söpöjä vaatii kyllä vähän, vaatis vähän olkea enemmän. Paljon tossa nyt muuten? 12 000 litraa ruoka maksimi. Joo. Elikkä vielä lisää mahtuu yksi paali. Mä en tiedä, onko tuo Realistic Weather semmonen, että nämä paalit tuhoutuu tässä sitten, että... Senkin takia on hyvä, että meillä on jonkunlainen varasto, johon me saadaan ne, jos ne on tossa ulkona, niin... Ne saattavat mennä rikki. No nyt niillä on vielä tässä paalissa 1044 litraa. Mutta joo. Eli meillä on nyt 11 000 euroa rahaa. Mutta kun nyt ei tarvita vettä vielä, niin
Missäs? Missäs meidän toi vesikärry on? Ei näy tuolla meidän työkoneessa. Mut se on hyvä, että meillä on nyt joku tämmönen pieni halli, mihin me saadaan meidän jontikkakin. Jontikka piiloon. Mahtuisiko se vielä tänne? Niin jos mahtuu, niin se olisi aivan mahtavaa. Vähän kyllä epäilyttää. Joo, ei ole mahtuvassa. Ei todellakaan mahtumassa. Vai onko? Ei oo. Ei se paljosta jää kiinni, mutta vähän kuitenkin. Me saadaan jontikka tohon tarvittaessa. Mutta semmonen jakso tänään. Kiitoksia kaikille, jotka tulitte katsomaan tätä toimintaa täällä. Ja katsotaan täältä nää meidän aseta seurantalaitteita pystyy laittamaan. Ja tähän on tulossa päivityskin, jossa nämä pystyy kastroimaan ja pystyy tarvittaessa ostaa keinosiemen. Ja toi on nimensä mukaisesti realistic. Tää on kyllä hirmu iso, mutta kun me ei mahuta millään koneella tänne, meidän tarvitsee hankkia joku etukuormaa ja tommonen tietysti olisi. Mahtuisi kyllä tonne. Niin saatais siirrellä noita paaleja. Alennuksessa ei satu olemaan mitään semmoista. Teoriassa mä oon nähnyt, että on sellaiset käsityökalut. Siihen kuuluu sellaiset käsitrukki, niin niillä saattais pystyä noita paaleja puskailemaan. No, se on ensi jakson murhe se. Mut tästä tää lähtee. Ensi jaksossa voitais itse asiassa kyntää ja kerätä kivet sun muut tosta ja niin edelleen. Mutta minä kiitän tosiaan kaikki, jotka tulitte kattoo. Muistakahan tosiaan pistää tykkäistä videolle ja kanavaa tilaukseen. Jos tosiaan serveri tarvitte, niin tossa kuvauksessa linkki, niin saatte 10% G-portaalille talennusta, kun käytätte meikäläisen linkkiä. Me nähdään sitten seuraavan kerran tiistaina Korpikylässä. Näitä kuvia tunnelmiin, niin Pesi toivottaa kaikille oikein mukavaa päivän jatkoa ja se on moro!